Tytöt lähti edeltä nappikikkaan. Minä menen kohta perästä. Pakkaan vielä vähän viimeisiä kamoja. Asunto on nyt tyhjä. Ja tässä se on sitten päivän asu. Näyttää tältä. Ja ei muuta kuin kohta nähdään kaikki. Kiva. Se on tästä, kun nää vielä jonottelee. No niin, me ollaan päädytty Cafe Roosteriin. Täällä ollaan tilailemassa. Siinä on Tylle ja ihan kaikki ei halua naamaansa videolle, niin meillä on täällä Tylliä. Noin. Tää on tosi kivan näköinen paikka, että mä menen valitsen. Meillä on täällä oma kabinetti. Kaikki muut asiakkaat on kehunut meidät, että meitä on aika monta. Muutama vielä puuttuu tulossa. Mutta tällaisella porukalla koolla tänään Oulussa, Oulun Tammiviin. Täällä on ihan hienot kaikki systeemit. Tuolla on tuo virallinen puoli. Täällä on täällä vähän yksityisemmällä kabinettipuolella. Lifestyle Lolita. Always poised and... Nyt me ollaan vähän niinku syömingit hoidettu ja... Milloin me ollaan pallomeressä ja... Vilkuti, vilkuti! Mitä me huutaan? Porosuomelolitat? Porosuomelolitat! Peruna! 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 Poro! Väki! Mihin me mennään? Aloitetaanko me Valkeasta vai mistä me aloitetaan? Jengi päättää johonkin suuntaan. Lolitat parveilevat usein ryhmissä. Mihin se lappujengi jäi? Mitä ne tekee? Mä yritin ottaa kaikki sellaisen hyvän, kun tuonne lipuun mun ohitte, niin näähän jo Erkanin mä joukosta. En mä tiedä. En mä tiedä. En mä oikeesti kattonut yhtään, että tulee joku porukka. Mä vaan oletin, että kaikki kävelee musta ohi kivasti, tulee hyvä video sille ajaa. Lisää kahvia. Ei ollutkaan vaahtokarkkilatteja. Olen hyvin pettynyt syvästi. Olemme täällä. Hän on aina takana. Hänellä ei ollut Lolita-mekkoa. Hän jätettiin sille. No ei vaan. Brändiä, brändiä. Tässä kohtaa sanon, että ne, jotka saivat hysteerisen kohtauksen, ei vaiskaan. Hän vain sattui olemaan tuolla. Käännä vielä kerran. Sitten toiseen suuntaan. Oh.
Magical Unicorn happening. Se on oikeesti tosi kiva. Hoitamaton sinäkin oot, jostain.